elämää. Outoa duunaria suoja työpaikassansa ihmettelee. Kuinka ihmeessä he ovat niin juntteja? Ehkä tää on se ainoa homma, mihin kykenee. Lassila ja Tikan oja, nyt pääsee kirosanoja, kun heidän työmiehet taas kikkailee. Lassila ja Tikan oja, Suomen huonointa palvelua, paska perseet autoissansa vaan meikkailee. Taitaa nää tyypit olla niin vitun laiskoja, että koko firman voisi sammuttaa. Ja mistä ihmeestä näitä huoria sikiää, johtoporraskin voitaisin ilolla ammuttaa. Lassila ja Tikan oja, nyt pääsee kirosanoja, kun heidän työmiehet taas kikkailee. Lassila ja Tikan oja, Suomen huonointa palvelua, paska perseet autoissansa vaan meikkailee. Pesäpallomailat joka jätkän perseeseen, työkalut polttonesteeseen. Sitten joukko sterilointi, ettei näitä raukkoja tuu lisää. Lassila ja Tikan oja, nyt pääsee kirosanoja, kun heidän työmiehet taas kikkailee. Lassila ja Tikan oja, Suomen huonointa palvelua, paska perseet autoissansa vaan meikkailee. Lassila ja Tikan oja, nyt pääsee kirosanoja, kun heidän työmiehet taas kikkailee. Lassila ja Tikan oja, Suomen huonointa palvelua, paska perseet autoissansa vaan meikkailee.